Kun on joulu tulossa, niin täytyy vähän vakoilla tätä joulupukikämppää. Onko täällä mitään tehty? No tuossa on keittiö. Siellä ei erikoista. Sillä on takassa on tuli. Kyllähän täällä on tavaraa. Sitähän on kuule tuo sohva täynnä ja kaappien hyllyissä ja hei, täällä on lahjoja. Valmiita paketteja. Ai että. Mutta sitten mikähän se on tuo, se kassakaappi. On täällä tavaraa, mutta entäs tämä? Siinä on lelua. Siinä on karhua ja kissaa ja koiraa ja taitaa olla hyljekin ja jotakin ihan hirveän pikkusia karhuja, mitä nuo on. Nyt kannattaa olla kilttinä. Nyt on tavaraa. Tosi paljon. Mutta ei ole paketissa vielä. Tässä on pukilla. Tässä on tämä pakentointi, sillä on käynnissä. Tässä pöydällä. Mikäs tuo on? Siinä on ne lahjatoivomukset. Siinä on piikissä vielä paljon tavaraa. Siinä on kelka, suset, Lego. Onko tuo suklaa? Sitten on älypuh. Eli Matti. Matilla on nyt päällimmäisenä kylläkin tuossa piikissä, mutta on siinä pukilla vielä hirveästi hommaa. Mutta tuossa on jo valmista tavaraa. Minä luulen, että kun tässä on se pukin kassakaappi, niin täällä on varmaan niitä älypuhelimia ja niitä rannekelloja ja niitä koruja ja niitä timantteja. Jotkut saa semmosiakin. Sitten täällä on pukki varmaan laittaa kirjojakin joillekin. Kohan siellä lehvas laihoa ja päätaloa. Kellonkin joku saa ja onkohan pukki kärppäfani? Voi olla. Tässä on joulupukin paja. Tämä on varmaan niin kuin toimistohuone. On täällä tämmöistä naiskirjallisuuttakin. Siinä on orasta ja monenlaista lorua. Mitäs täällä sitten on? Tässä on tämmöistä miesten tavaraa. Siinä on ajastimia ja suklaata ja mitä liian tuossa paketissa. Tässä on hyvin kumma. Joku torvi. Mikä olisi? Sitten on näköjään jouluteetä. Aikookohan pukiemäntä vielä tehdä sukkia jollekin pakettiin, kun tuossa on pari lankakerää. Mutta entäs tämä? Onko pukilla vielä joulukortit kirjoittamatta? Hyvä ihme. Tommonen läjä ja laatikollinen. Huhhuh. Kärkiääköhän sen joulukortit mihinkään? Mutta täällä takassa on tuli ja kahvipannu on siinä. Ehkäpä siinä voi olla kahviakin. Mutta minkäs takia täällä ei ole pukkia? Mihin se on joutunut? Ei, täällä on tämmönen alkovi. Hei! Täällä on pukin kengät. 7 peninkulman saappaat ja koko pukki. Se nukkuu. Se on väsynyt kauheasti. Tuossa pakkauksessa se on partaan on tarttunut tuota lahjanarua. Täällä se kiskoo unta tosissaan nyt.
Kyllä se on väsynyt. Antaa pukin nukkua. Kyllähän se täällä tarkenee. Takassa palaa tuli ja kai se tuki kahvi pysyy lämpimänä.